Piin mässyperjantai edelleen Arktiksella. Alkupätkä, kerrottakoon niin, että se edellinen pätkä, joka näytti varmaan siltä, että mä oon jossain ihan korvessa, niin en sentään tullaan kaupunki. Me jättiin silleen niin kuin 10 minuuttia kaupungista poispäin. Ja sit kiivettiin vuonon yli ja takaisin alas, niin siellä oli se spotti, missä mä olin. Tuo kaupunki tuolla on Hunningsvåg, mutta siis Manner-Euroopan pohjoisin kaupunki. Mä olen kiivennyt jälleen, mitäköhän mä sanoisin, varmaan parisataa metriä tämmöstä, en mä nyt tiedä, voiko sitä sanoa vuoreksi, mutta tämmöstä pientä tönöä ylöspäin. Ylemmäs mä en voi mennä, koska no ensinnäkin mä oon ihan paskassa kunnossa, mutta vielä tärkeämmin niin talvella tonne ei parane mennä yksin ilman varusteita, koska mä tiedän, että vaikka se ei ole mikään HC-kiipeily, niin se ei ole semmonen, missä kannattaa riskeerata itseään, koska täällä täytyy kuitenkin olosuhteet ottaa silleen vakavasti. Niin mä lähden seuraavaksi menemään, kun mä oon ollut täällä vähän aikaa, niin mä menen alaspäin. Ja jos ihmettelet, että missä on mässy, niin mässy on retkipaikalla vähän alempaan. Mä ajattelin, että mä näytän teille tämän Tea of the Arctic -hetken. Sitten ollaan levähdyspaikalla ja näissä arktisissa maisemissa, ja vähän tuolla taitaa tuota kaupunkiakin näkyä, maistetaan lisää mässyjä. Ennen kuin mennään varsinaiseen mässyyn, niin täytyy antaa, aina kun mä oon Pohjoismaissa muualla kuin Suomessa, Islannissa mä en käynyt, niin mä en niinkään tiedä, mutta siis Norjassa ja Ruotsissa ainakin mä tykkään ihan törkeästi näistä makuvesistä. Ne on niin kuin, ne on vähän niin kuin maustettuja noita vissyjä, mutta ne ei ole niin kuin, mutta niissä ei ole poreita. Ja muutenkin siis täällä on paljon makuvissuja. Mä tykkään niistä ihan törkeästi. Tää ei ole mikään uusi juttu, mitä mä oon kokeilumassa nyt ekaa kertaa, niin sen takia tämä video tästä, mutta ne on mainioita. Kiipeilemässä pitää muistaa juoda. Ja näistä toinen. Mä oon ehkä joskus nähnyt näitä Suomessa, mutta en niin yleisesti kuin täällä, koska täällä näitä on ihan joka paikassa. Näkkileipeä, jonka välissä on jotain täytettä. Nääkin on mainioita välipaloja. Mutta mitä me ollaan oikeasti kokeilemassa nyt täällä? Varmaan taas aika nopeasti, koska tässäkin tuulee aika paljon ja näpit jäätyy. Mutta kokeilemme, mikä tämä on? Nidar Cuba. Take this nibar to Cuba. Jonkinlainen suklaapatukka, joka on jotain, mitä en oo. Yksi cubanos chocolatossa. Ne on siis oikeesti Kuubasta. Herranjestas, en mä sitä odottanut. Mitä se sisältää? Sitä varten täytyy ottaa lasit, koska meinasin sanoa, että koska mä oon vanha, mutta mulla on ollut paskan lähinäkö jo ihan lapsesta, niin tää ei liity niinkään siihen. Mutta mitä tämä sisältää? Tämä on siis melke choklade med nougatfyll. Elikkä maitosuklaata nougat täytteellä. Sokeria, törmelk. Se on varmaan, se on jotain maitoa. Kaakaosmör, kaakaovoita. Manteleita, kokosöljyä, kakaomassa, hasselpähkinöitä, rasvatonta kakaopulveria, jauhetta siis, sheaöljyä, emulgaattoria, soijaletsitiiniä, suolaa ja aromeita. Ja tämä saattaa sisältää vähän gluteenia. Mutta siis, onko tää oikeasti Confectionery and Snacks Norge? Mutta onko tää, tässä lukee Et Cubanos Chocolatos. Vai hetkinen, mikä se on yksi espanjaksi? Uno. Uno Cubanos Chocolatos. Mutta en mä kyllä näe mitään viitteitä, että tää oikeesti olis tota noin Kuubasta. Varmaan vaan mainosjuttu, koska joka paikassa lukee Norja. No, miltä se maistuukaan muuta kuin näiden
yhdisteiden yhdistelmältä. Yksi mikä muuten täällä on hankalaa, kun tekee makutestejä sen jälkeen, kun on kiivennyt jonnekin tänne, että koska täällä tuulee ja täällä on, no siis kylmää ei varsinaisesti ole, mutta tuulee, niin kaikki mitä maistaa, maistuu kylmältä. Ja kylmä ei ole kauhean definitiivinen maku. Tuollainen se on sisältä. Mä en ole ihan mikään varaukseton nugaan ystävä, koska nugaa koostuu pääsiis pähkinöistä ja mä tykkään pähkinöistä enemmän niinku ihan vaan pähkinöinä. Mut suklaa on miellyttävää, aika mietoa, mutta miellyttävää. Ei maistu erityisesti kuuvalta. Mä en tiedä miltä Kuuba maistuu, mä en ole koskaan ollut, mutta varmaan sikareilta ja vanhoilta autoilta. Jaa. Se maistuu hyvin geneeriseltä nugaa suklaapatukalta. Ei paha, mutta sanotaanko, että ei ole ehkä... Ehkä sen pelkästään tuon suklaapatukan takia ei kannata matkata Arktikselle. Mutta... Ja muutenkin se on aina vähän kyseenalaista, koska yksi isoja ongelmia maailmassa on se, että ihmiset matkustaa tänne. Mä lasken osaksi itseni osaksi ongelmaa, mutta toisaalta mä en tullut tänne risteilyaluksella vaan shoppailemaan ja käymään Nordkapissa ja menemään takaisin, vai mä oon asunut täällä viikon verran. Huomenna lähtö takaisin ja mä olen hyvin kunnioittavasti liikkunut luonnossa ja ihaillut maisemia ja ottanut kuvia ja muita, joten ei huono, mutta se oli parempi se, mitä me syötiin siellä Nordkapin lähellä. Mutta tässä on pohjoisnapa, no ei sentään, ei olla lähelläkään, 2000 kilometriä pohjoisnavasta. Ja tässä olen minä Arktiksella. Seuraavalla kerralla varmaan taas vähän lämpimämmissä olosuhteissa.